osastoon. Se käännös oikeaan päin. Ojennus. Katse eteenpäin! Lepo! Osastoon, asentoon, ilmoitan kurssijuhlajaoston puheenjohtajalle huomio, katse oikeaan päin. Herra upseerioppilas, reserviupseeri kurssi 253 perintö järjestynyt ruusurynnäkköönne varten, ilmoitti upseerioppilas Hurme yliailu. Kiitän muotoa.
Katse eteen. Päin! Leppo! Arvon daamit ja kavalierit, hyvät palvelutoverit, upseerioppilaat. Lämpimästi tervetuloa kurssin 253 perintökurssijuhla. Edessämme on päivä, jonka sanotaan olevan ikimuistoinen. Ja uskon, että jokainen paikalla olevista onkin tätä päivää kärsimättömästi odottanut. Matka tähän päivään on ollut pitkä. Kuluneen kurssin aikana olemme jokainen kokeneet äärimmäistä raskasta, niin henkisesti kuin fyysisesti. Haminan itäisessä suoritetut harjoitukset sekä eri linjojen välillä käydä kilpailtua kutsumme kurssilaisia yhteen, ja me pääsemme todistamaan todellista suhtiin. Tässä riisi seisovat upseerioppilaat ovat 3 viikon päästä valmiit jakamaan oppimansa ja kokemansa seuraavalle saapumiserälle upseerikokelaille. Näin he jatkavat eteenpäin perintöä, jota reserviupseerikoulu on vaadinut aina vuodesta 1920. On tärkeää muistaa, että reserviupseerikurssin suorittaminen vaatii lähimmäisyyttä. Jokainen tekijöistä näppi antaa voimaa vaikeana hetkenä, kun muistaa siitä, että lomille päästäessä joku, joka kotipuolossa on. Tämänpäiväinen juhla. Kiitos upseerioppilaille tähän asti suoritusta, mutta myös kiitos teidän kavereille, kuten olevat. Tämän juhlan rakentamiseen on osallistunut koko kurssin yli 600 upseeriota. Haluan erityisesti kiittää oppilaskunnan kuraattoria yliluotunut parikolla. Kannatusyhdistyksen toiminnanjohtaja Ylätti Eero Lauria, kaikkia yhteistyökumppaneita sekä koko oppilaskunnan hallitusta ja omaa jaostani, jotka ovat kaikki käyttäneet vähäistä vapaa-aikaansa yhteisen pilanneeseen. Suuri kiitos kuuluu myös upseerioppilaille, jotka juhlimisen sijaan mahdollistavat tänään kurssijuhlan työpanokset. Ruusu! Suuhun! Jep! Valmistautukaa ruuturynnäkkeen. Pyydän vieraita suojelmaan vähintäänkin vasemman korvansa lähtölaukausta varten. Huomio! Tullut! Thank you.